Mä olin miettinyt kalvo-oikomishoitoa jo pidemmän aikaa ja ajattelin, että se olisi helppo, huomaamaton ja miellyttävä tapa korjata mun hampaiden purentavirheitä. Mun hoito alkoi noin vuosi sitten ensimmäisellä käynnillä, jolloin mun hampaissa otettiin ne jäljennökset. Noin viikon kuluttua siitä hammaslääkäri esitteli mulle mun hoitosuunnitelman ja hoidon etenemisen yksityiskohtaisesti. Kun mä sitten viimein sain mun kalvot lääkäriltä, aluksi tietenkin jännitti niiden käyttäminen. Onneksi kuitenkin totuin niihin todella nopeasti, eikä minkäänlaista kipua tai epämukavuutta ollut. Nyt vihdoin 11 kuukautta myöhemmin mun hoito on tullut siihen pisteeseen, että pystyn käyttämään kalvoja enää öisin, jotta hampaat eivät lähde hakeutumaan takaisin vanhalle paikalleen. Helmidentin ammattilaiset pitivät huolta, että hoitoni eteni aikataulussa ja ilman ongelmia. Yhteydenpito oli helppoa ja he varmistivat, että olin ajan tasalla kaikesta hoitooni liittyvistä asioista. Mä oon ollut todella tyytyväinen mun kalvo-oikomishoitoon ja sen etenemiseen. Helmidentillä asiointi on ollut helppoa ja vaivatonta. Koko oikomishoito oli todella miellyttävä ja nopea prosessi, ja voin lämpimästi suositella sitä jokaiselle, joka miettii hampaiden oikomista.